Tänään me pilataan Dorsbors uudelleen. No niin, missä on teammateja? Teammates. All teammates are going out. Yes, meillä on tiime. Mulla on teammate. Nyt yritetään. Tää system kirjoittaa vaan look behind you. Mitä sekin? Mikä sekin on? I'm the prime in this game. Let's speedrun. Joo, mä oon vähän parantanut taitojani tässä. Joo. Joku varmaan pelaa täällä kännykällä. Kännykällä on epämukavaa pelata tätä Dorsia. Joo. Jee, yeah. Coinsi. Meillä on jo 50 tollasta coinsi. Jumalauta, teammate kuolee. Anteeksi, että mä kiroilen, mutta mun teammate oikeastaan aikoo kuolla. Kuoliko se teammate? Yksi ei kuollut yhtään. Rushia ei tullut. Rushia on mikä? Että on glaasemu. Nonniin, nyt meillä on lighter. Vitsit. Leve. Mission complete successful. Mission complete. Mission complete. No niin, nyt mulla on 3 lockpicks. Jee. Let's chill out. Tai jotkut sanoo. Mulla on 3 lockpickia ja lighter. Vitsit. Mun teammate kuolee. Hello, Rush. Vitsit, Ice. Thank you.
Jes. Olipas siinä vaikeuksia. Noin. Voi nyt vitsit. Juuri minun vihaamani huone. Mikä järkipeli? Mä kuolin tolle haltille. Eikö lobby. Huuh, mä ehdin ennen kuin tuli se going to new game. Huuh. No ne pitää etsiä parempi teammate. Miksei mennä yksin? Minä halutaan mennä. Ei, miksi mä en oo hississä? Mä en oo elevaattorissa. Mä menin omille pihoilleni. Itse! No nyt. Ja täältä tulee tämä... ärsyttävä intro. Tämä ei ole ärsyttävä. Ei tää oikein nopeeta oo. Lukat mi. Ajatelkaa jos tuolta hyppää vaan joku ihme tyyppä tuolta noista lokeroista tai tosta kaapista tai en mä oikein kunnolla muista mitä siinä meidän episode ykkösessä tapahtui. Kukka vain. Yes. Nyt päästään täältä kirotusta huoneesta VG. Yritetään päästä VG siltä haltilta. Toivottavasti sitä halttia ei tule heti, niin katka avaa oven. Brrrr, halt. Tai se ihme halt. Free lootti. Free lighteri. Yes. Ei huonoa free loottia. Ei teillä huonoa free loottia ole. Onks tää se ärsyttävä apainhuone, jossa Timothy hyppää päälle? Joo, tässä pitää löytää avain, joka löytämiseen kestää tietenkin ikuisuus. Ja tässä jaksossa tietenkin me yritetään päästä... Door 50, the Epoch Door 50. Door 50 on oikeesti Epoch. Mutta jos me päästään läpi door 50, niin mä en lopeta. After several days, minä vihdoinkin pääsin door 100. Jos mä vaan saisin joka kerta ilman halttia mun onnen, niin sitten ois kivaa. Kun halt on järsyttävä. Jos te pelaatte Robloxia, niin mä kehittelin taktiikan, joka saattaa toimia kaikilla mobiililaitteilla.
tablettilla paremmin kuin tietokoneella. Niin, ja se taktiikka on... Brr, kun halt sanoo turn around ja tuolla ovi. Brr. Sitten turn around. Brr. Turn around. Mä kuulin pst. Hei. Seriously. Väärä hälytys. Warped jack. Bruh. Ovi 10. Completos. Mä kuulin nyt pst. Ihan oikein. Mä varmaan kuulen huhuja. Ja muuten, tässä pelissä on olemassa kirjeen joka ikkunan takaväliin. Olkaa valppaina, katsojat. Mitä jos sattumaisilta näette, että tuolla onkin se kirja ja mä en huomaa. Kirjoittakaa kommentteihin. Ei jumaa. Joku tulee. Ja sen hahmon nimi is Rush. Ovi 13. Ei huono tulos. Mitä hitsiä, timantteja? Mulla on 108 euroa. Koinssia. Mä kuulin pst. Eiku uudet. Muuten fakta Rushista. Rush on pelkkä se naama. Ja muuten, näissä välihuoneissa, joissa ei ole ovinumeroa, olette turvassa Rushilta. Voi nyt V. Minä tykätä kyllä tämän huoneen luutesta, mutta en tykätä miltä tästä pimeästä versiosta tästä huoneesta. Oh yeah. Yeah. Jumala. Herra Jumala. Toi oli kauheaa. 2 hirviötä pimeässä samaan aikaan. Tilaajat, kestäisittekö te tämän kommentin? Jättäkää kommentti, että kestäisitte, jos olisitte kestäneet. Jos ette ole, sitten kirjoittakaa, että en olisi kestänyt tuollaista. Se Rush oli 2 kierroksella, eli se meni sinne ja takaisin. Outo.
se on kyllä outoa. Bruh, mennään ylös. Brr. Tämä ovi. Ei kannata juoda vitamiineja jet. Pitää päästä siihen door 15. Eiku 50, mehän ollaan ylitetty jo se. Nyt alkaa tulla se siikki. Come on! Jos kuulette tässä pelissä, niin katsokaa ylös ja alas ja sivuillekin. Kaiken varalta, jos tulee screech. Jos kuulette pimeässä huoneessa, pst. Hiljaa. No niin. Let's speed run. No niin. Hiili paransi sopivasti minua siltä ärsyttävältä spaikelta, jonka sain niskaan. Tiedättekö te mitä? Fakta. Rush ei tule, kun olette tällaisessa välihuoneessa, niin rush ei tule välihuoneessa. Rush tulee vain niissä main huoneessa. Ja jos ovi on lukittu, niin rush voi oikeesti avata sen jotenkin. En tiedä miten. Muuta. Onks siellä avainta? Mä en vaan sen verran haluu käyttää mun lokkiin. Pimeissä huoneissa se käytetään. Nyt ei tule rush. Mä oon oppinut näistä silmistä. Nämä silmät on friendly. Vai mitä silmä? Ei hitsit enemmän silmiä. Valmistautuko? Hitsit. Taas se. Ärsyttävä mun vihaama. Spidey. Sitten ihmettelkö, katsoja, älkää ihmetelkö, katsoja, älä ihmettele, jos minulla on tällaisia vipuetsimispausseja, voit vain skipata ne. Oh!
tiesin sen. Tiesin tuonkin asian. Mikään ei voi mennä väärin suunnitelmien kanssa. Hiljaa. Nonni, ovi 50. Tää video, kun mä kuolin. Heippa kaikille.